Aivan helvetin ärsyttävää, kun mies piereskelee unissaan ja makkari haisee aivan paskalle. Yöllä, kun käyn pissalla ja tulen takas makkariin, niin meinaa tukehtua. Joudun mennä sohvalle nukkumaan, koska mies ei herää. Tätä kestänyt viikon. Ruokavalio kuntoon. Mitä hän on sanonut, kun olette tosta puhunut? Avaa ikkuna, kun lähdet pissalle. Sori, en mä tahallani. En mä voi sille mitään. Tai aamulla ihmettelee, kun nukun sohvalla. Haisinko taas? Eihän se sille mitään voikaan. Googlaa Fartenbagel. Miksi antaisit läheisten kärsiä suolistokaasuista, kun nyt voit muuttaa niiden äänen ja hajun ilahduttavaksi kokemukseksi? Parhaat palat Jodelinat parisuhteet kanavalta, tykkää videosta ja ehdota kommenteissa kanava, josta tehdä seuraava video. On vakavasti miettinyt, että mä aion jättää mun tyttöystävän. Syyt on muun muassa se, että sen kaverit kiusaa mua ja vähättelee. Tyttöystävä ei lainkaan pidä mun puolia ja syytti mua siitä, että riitaannuin sen kaverinsa kanssa, joka haukkui mua rumaksi ja vammaiseksi. Mulle oli viimeinen niitti se, että oltiin pelaamassa korttia ja en tajunnut ekana sääntöjä, niin mulle naurettiin, että vittu sä oot matkoilla ja oon vammainen jne. Mun työpaikkaa haukutaan siitä, että en ole korkeakoulutettu. Mulla on vähän kavereita ja etenkin se, että mulla ei ole Instagramia, niin mua haukuttiin sen takia kriipiksi ja oudoksi. Yksi näistä sen kavereista sanoi, eiks sul oo frendejä vai liian vähän seuraajia? Mulla siis oli IG, mut poistin sen. Tyttöystävä esittää mulle kahdestaan mukavaa jne, mut sen kaverit manipuloi sen mua vastaan. Kuulostaa aika toksiselta ja raskalta. Eroaisin. Jätä todellakin. Sun tyttöystävä ja sen kaverit on jälkeen jääneitä kiusaajateinejä. Ootko erikoisen näköinen? Saan meinaan itekin välillä noita ootko vammainen kommentteja. Kuulostaa aika hirveältä ihmisiltä. Jos sun tyttöystävän mukana tulee tollanen, eroaisin. Toksinen ympäristö, niin todellakin eroaisin. Mitä? Ihan hirveätä käytöstä. Onko sun tyttis ja sen kaverit 15 vuotta? Lähde tosta suhteesta. Paljos näillä kavereilla on ikää, ja tosiaan jätä panematta. Mulla on ADHD ja oon ihan normaalin näköinen. 22 ja 30 väliltä, ja se vittumaisin kaikista on 26. Tyttis on 26, ja mä oon 29. Pahin keissi oli se, kun pelattiin Monopolia, ja mä mokasin siinä, niin sen kaverit nauro mulle, ja sen yhden kaverin poikkis kysyi multa, että ootko vähän hönö? Kävelin pois, kun rupes vituttaa. Mä en tajuu. Tyttis kahdestaan on täysin eri ihminen, mut porukassa sit täys paska. Mä sanoin sille, että miksi sä katot sormien läpi niin se yritti vaihtaa aihetta. No, kiva. Kohta 10 vuotta yhteistä taivalta takana. Kesällä piti mennä naimisiin, mutta kumppani päättikin pettää, jättää ja tulla kaapista. Oh shit. Ouch. Muutti myös työhuoneeseen asumaan, kun ei kestä nukkua kuulemma samassa sängyssä enää. Välttelee katsekontaktia. Ei halua keskustella tai mitään. Kavahtaa metrin verran kauemmas, jos edes vahingossa hipaisen häntä esimerkiksi ruokaa laittaessa. En jotenkin edes osaa olla vihainen, kun näen kuinka huonosti hän voi tällä hetkellä ja on ihan hukassa itsensä kanssa. Mut onhan tää mullekin tosi järkyttävä kokemus. Ootko mies vai nainen? Ai niin, ja ei tosiaan saanut näitä asioita sanottua itse oma-aloitteisesti, vaan mun piti väkisin kaivaa, että mistä kiikastaa, kun hän meni jotenkin vaisuksi ja vältteleväksi sinä päivänä, kun käytiin vihkisormus valitsemassa. Oon nainen. Kova. Sun mies ei antanut mitään gay vibes ennen tätä. No, en oo osannut tällaista kyllä odottaa. No onneksi ette kerennyt naimisiin. Onks lapsia tai yhteistä omaisuutta, asunto TMS. Lasta oltiin just alkamassa yrittää, että sekin haave tässä nyt romuttui. Tai ehkä mä vielä löydän jonkun, kenen kanssa perustaa perhe. Oon alle 30 vielä kuitenkin. Yhteistä omaisuutta on, mutta asutaan onneksi vuokralla. Seurustelen miljonäärin kanssa. Hän on myös romantikko ja tykkää antaa romanttisia lahjoja, eli merkityksellisiä lahjoja, eli itse tekemiään lahjoja. Hän ei ole kovin taidokas käsistään. Vähänkö tuntuu ahneelta paskalta, kun hän antelee kavereille ja sukulaisille merkityksettömiä tuhansien eurojen arvoisia lahjoja ja mulle sit vääntää rakkaudella kuukausitolkulla jotain taideteoksia, jotka ei edes oikein sovi mun sisustukseen. Olen kyllä erittäin kevyesti vihjannut, että voi, kun olisi joku kiva koru laittaa illallisille. Mutta ei! Sain romumetallista juotetun joutsenpatsaan. Kiitos.
Helpotti tunnustaa tää. Kivittäkää vaan, mutta en voi sille mitään, että kadehdituttaa hänen siskon saamat Tiffanit ja äitinsä Chanelit perkele. Kyllä muakin nakertais. Seurusteletko rahan takia vai mitä? Ethän sä oo sille edes sukua versus sen sisko ja äiti. Niin, ja hän on vieläpä mulle sanonut, että mun kanssa on niin hyvä olla, kun en ole materian perään, vaan arvostan hänen näkemäänsä vaivaa. Kiva tällaiseen olla silleen, just niin. Tolleen tekisin miljonäärinä, kun rakkaudesta. Tunsin hänet kyllä jo silloin, kun hänellä ei ollut varaa edes ruokaan, ja silloin jo rakastin. No sit kyllä asia erikseen. Kuulostaa jotenkin hitaalta kaverilta, tosi outoa ja epäloogista käytöstä, tai sit oot todella näyttänyt rakastavas näitä hänen lahjojaan enemmän kuin mitään muuta. Jännä, et muille elämänsä naisille sit osaa ostaa kunnon lahjoja. Ootteko kauan seurustelleet? 2 vuotta, parissa vuodessa rahattomasta miljonääriksi. Mäkin haluun tietää, miten tää tapahtuu. Mä oon siis tuntenut sen jo lapsesta asti. Seurusteltu ollaan vasta 2 vuotta. Elämä on ollut erityistä meillä molemmilla. Voithan sanoa nätisti, että et tarvi enää taidetta omaan kotiisi ja toivot mieluummin jotain muuta. Jätä se. Ollaan oltu nyt muutama kuukausi naimisissa mieheni kanssa. Nyt häiden jälkeen olen useaan otteeseen yllättänyt mieheni häämekkoni päällään omakotitalomme kellarista. Häpeilevästi hän on ottanut puvun pois päältään, mutta emme oikeastaan ole puhuneet asiasta. En haluaisi, että hän pukeutuu mekkooni, se on outoa. Miten voisin ottaa asian puheeksi? Lisäksi mekkoon on tullut pölytahroja kellarista, ja haluan, että hän korvaa ne. Puku oli kallis, Katri Niskanen. En oikein osaa kommentoida muuta kuin, että kannattaa varmaan puhua asiasta, WTF. Onko muita, joita pelottaa, että kumppani kuolee? Oon tämän ajatuksen kanssa jatkuvasti jumissa, ja koska ollaan etäsuhteessa, niin se pahenee. Pelottaa, että kaikki meidän yhteiset haaveet jää toteutumatta, koska mitä jos kumppanille käy jotain? Eikä tälle ajatukselle edes ole mitään logiikkaa. Kumppani on hoitanut MT-ongelmat, on tasapainoinen ja on luvannut mulle pysyä elossa. Mutta mitä jos sattuma tai sairaus vie hänet? Silleen tää kyllä pistää arvostamaan joka ikistä hetkeä eri tavalla, mutta onhan tää nyt väsyttävää. Lääkäri otti minulta ajokortin pois epilepsian takia. Mieheni loukkaantui tästä ja sanoi, että tämä vaikuttaa tulevaisuutemme, haluako esim. Lapsia kanssani, koska hän joutuisi aina kuskaamaan joka paikkaan lapset. Miehellä itsellään ei ole ajokorttia, eikä hän ikinä ole aloittanut autokoulua. Silti hänen mielestään ongelma on minun ajokortittomuus. Meillä oli iso riita tästä, koska minusta tossa ei ole mitään järkeä. Mitä mieltä? Jätä se. Ei olekaan mitään järkeä. Turhaan kitisee, jos itsellä ei edes ole ajokorttia. Ja sulla nyt tosiaan terveyssyy, jolle ei voi mitään, joten siitä turha kitistä. No mitä hittoa, eihän sille mitään voi, ettei sairauden takia voi ajaa. Kuulostaa tosi empatiakyvyttömältä. No yleisesti sairaus on hänelle kuulemma iso ongelma. Olin viikon sairaalassa tutkimuksessa ja hän tuli sinne käymään ja sanoi, ettei kestä viikkoa ilman seksiä ja hänellä on vaikeaa sen vuoksi. Järkyttävää mun mielestä. Mitä helvettiä? Hei, ihan oikeesti ei tällaisen tyypin kanssa voi mitään lapsia kasvattaa muutenkaan. Siinä oli tämänkertaiset jodlaukset. Kommentoi alas, jos joku näistä herätti sussa ajatuksia, ja kerro samalla mitä mieltä olit videosta ja haluatko lisää näitä. Kiitos katsomisesta, tilaa kanava jos haluat näitä sun tilausboksiin joka toinen päivä.